My name is Juho Nummela. I have been working for Ponsse for 14 and a half years right now. Currently I am the CEO, the president and CEO of the company. And Ponsse PLC is a forest machine company focusing on cut-to-length forestry machines, which are all rubber-wheeled machines. Our main markets currently are Finland, Sweden, Central Europe countries, Germany, France, North America and South America, as well as Russia. And we are doing all the manufacturing and machines here in Vieremä, which is central location in Finland. All our assembly and part manufacturing systems are based on line formations. And we do also all our frame structures in-house, which means that we do back frames and front frames, the booms, we do cabin frames as well as harvester head frames. And then we decided 2006-2007 to contact Soraluce. And as always, which is very, very typical for us, we try to find partnerships which are long-term. We felt that the values of Soraluce, the way of operating, solving our problems, was a good fit for Ponsse. And we have been investing in Soraluce technology ever since. Right now we have two machines from Soraluce, one for back frames and front frames, and the other one for booms. And now we have already invested the third one, which has been ordered already from Soraluce, and that will be helping our capacity issues related to the first Soraluce. So we will be dividing the back frames for one Soraluce and the front frames for the second one. Okay, my name is Tommi Väänänen. I'm head of supply chain in Ponsse. I'm responsible for the purchasing, logistics and our factory. Yeah, we had a very good experience of the first Soraluce machine we purchased, and also all the service and this what we have got from Soraluce people. It has been very good, and that was one of the biggest impact and things why we selected another Soraluce for the machine booms. Minun nimi on Olli Lampio, työskentelen Ponsse Oyj:ssä menetelmäkehittäjänä. Nopeasti mitä olemme hakemassa ja yhdessä muutaman layout-ideoinnin jälkeen Soraluce ymmärsi ihan oikeasti mitä olemme hakemassa ja pystyi tekemään tarjouksen tätä konejärjestelmää varten. Palettiautomaatiojärjestelmä käsittää 3 latauspaikkaa ja varastopaikkoja. Palettiautomaatiojärjestelmässä on 2 eri palettikokoa, isompi ja pienempi. Meillä on kappaleet hyvin erimuotoisia, jotkut on vähän pidempiä, jotkut on vähän lyhempiä, joten päätimme, että haluamme 2 eri palettikokoa. Operaattori voi ladata kappaleen lataus- kautta purkuasemassa ja hän voi sen suoraan ohjata menemään joko koneelle tai vastaavasti varastopaikkaan. Miehittämätön ajo onnistuu, kun varastopaikkoja on useita käytössä ja sieltä voimme automaattisesti kutsua työstökoneelle. Meillä on tässä järjestelmässä 2 Soraluce FP8000 konetta vastakkain. Paletti tulee automaatilla koneiden väliin. Tällä tavoin pöytää sekä huomeessa meillä on reikien keskeytysvaatimus hyvin tarkka ja koneiden on oltava sitä kautta tukevia. Ja neiden on oltava sekä yksittäin tarkkoja sekä niiden pitää olla keskinäisesti synkronissa toisiinsa nähden. Tähän Soralucella on erittäin hyvät ratkaisut, jotta voimme olla varmoja, että koneet ovat varmasti tarkkoja toisiinsa nähden.
Minun nimeni on Arto Huttunen ja toimin täällä Ponssessa tuotannon ohjaajana koneistamossa. Huollot toimii mielestäni suht hyvin, ja vaikka niin kuin Suomen näkövinkkelistä huolto ja tehdas on aika kaukana meistä, mutta aika nopealla viiveettömällä toiminnalla on kuitenkin varmistettu tuon Soralusen toiminta, mikä meillä tällä hetkellä on. Näkökulmasta, miten tämä nyt toimii, niin meidän tuotettavuus puomien valmistuksen osalta on varmaan parantunut 5-60%. Eli käytännössä menee puolta nopeammin tuotteet läpi mitä ennen entisillä valmistusmetodeilla.